Mikäs tilaisuus se täällä on käynnissä? Lapin yliopiston promootio. Jaa! Mä kattelinkin, että joku korkea-arvoinen juhla siellä on menossa. Mikäs se semmonen promootio oikein on? Se on sellainen, jossa promovoidaan Lapin yliopistossa valmistuneet maisterit ja tohtorit. Joo, että oikein maistereita ja tohtoreita. Kerranko Nätti Jussi oli kiertämässä Eurooppaa. Nätti kävi isossa yliopistossa. Siellä oli pitkät punaiset matot ja marmoripylvät, mutta ei Nät siellä istuneet niin kuin kirkossa. Semmoinen kysymys vielä, että milloinkas se semmoinen promootio oikein on? Toukokuussa 15-18.5. Ja ehdottomasti pitää olla juhlavaatteet. Noissa tamineissa ei tulla pitemmälle. Jaha! Vai että oikein frakki pitää laittaa? Kerran Rovaniemen markkinoilla mie voitin korttipelissä semmosen frakin, että siinä kittiläläisilläkin loksahti leukaan jängälle. Se oli niin hieno frakki, että olis kelevannut rohvessoorillekin. Jos mie nyt äkkiä päättäisinkin lukijaitteni maisteriksi ja sen jälkeen vielä tohtoriksi, niin pitääkö jotenkin ilmoittaa? Maaliskuun loppuun mennessä. Jaha, asia selvä.